Rakastotuuden etsijä, varjon kohtaaja, unelmien tavoittelija. Tänä iltana, kun revontulet tanssivat pimenevällä teivaalla ja mönäiset kivet koskivat salaisuuksiaan, minulle paljastettiin totuus, joka muuttaa kaiken, mitä olet koskaan ajatellut menestyksen esteistä. Leineen kahdesta ihmisestä, molemmat olivat koivoneet vuosia etsin timantteja, molemmat olivat uupuneita, molemmat olivat tulleet miltei samaan pisteeseen matkallaan. Etsinienen oli senttimetrin päässä timanteista, mutta juuri silloin hänen mielensä täytyi ajatuksesta. Entä jos tämä on väärä paikka? Entä jos en ansaitse näitä timantteja? Entä jos epäonnistun vaikka leidänne? Jo hän luovutti, kääntyi pois, talosi tyhjin käsin. Toinen oli myös senttimetrin päässä, samat ajatukset nousivat hänen mielessään, mutta hän tunnisti ne, hymyili niille ja jatkoi keivamista, tien hänen kätensä koskettivat timanttisuunta ja hän muutti koko elämänsä. Ja vanha samaani kysyi minulta, mikä oli ero näiden kahden välillä. Ja ymmärsin, että ero ei ollut yleisessä maailmassa vaan sisäisessä. Toinen antoi sisäisen vastustajan voittaa, toinen tunnisti ja integroisi sen. Viimeinen askel oen voikeen, sen vastustaja paljastuu. Tämä ensimmäinen totuus järkyttää modernin ihmisen perustuksia. Juuri kun olet askeleen päässä menestyksestä, sisäinen vastustajasi hyökkää voimakkaimmin. Se ei ole sattumaa. Se on psyyken luonnollinen laki. Mielesi yrittää suojella sinua muutokselta, vaikka tuo muutos olisi positiivinen. Neinen Helsingistä kertoi, kuinka hän oli ollut vuosia yrittäjä, rakentanut yritystään, ja vihdoin suuri läkimurto oli käsillä, sopimus, joka muuttaisi kaiken. Mutta juuri sopimuksen allekirjoituspäivänä hänen mielensä täyttyi peloista. Entä jos en kysty vastaamaan odotuksiin? Entä jos kasvu tuo ongelmia, joita en osaa ratkaista? Entä jos menestys muuttaa minut? Hän oli askeleen päässä timanteista, mutta melkein kääntyi pois. Muinainen samaani selitti, kun valoa lähestyy, varjo voimistuu. Juuri ennen aamunkoittoa on pimentä. Tämä on psykologinen totuus, jota Jung kutsui varjoksi, kaikki ne puolet itsestämme, jotka olemme kieltäneet, torjuneet, piilottaneet. Ja tuo varjo nousee voimakkaimmillaan juuri ennen suurta läpimurtoa, koska alitajunta telkää muutosta, jopa positiivista muutosta. Tunnettu tuska on turvallisempi kuin tuntematon ilo. Tämä on mielen paradoksi. Mutta kun tunnistat tämän kuvion, sen voima heikkenee, voit hymyillä sisäiselle vastustajallesi ja sanoa, tunnen sinut, mutta jatkan silti. Sydämen sähkömagneettinen kenttä, voimakkaampi koontujanneet ajatukset. Toinen syvä totuus vie meidät modernin tieteen ja myönnäisen viisauden rajapintaan. Sydämen sähkömagneettinen kenttä on 50 kertaa voimakkaampi kuin neivojen. Tämä ei ole mystistä puhetta, vaan mitattavaa tiedettä. HeartMath Institute on todistanut tämän lukuisissa tutkimuksissa. Ajatukset ovat kuin aallot järven kinnalla, mutta tunteet ovat kuin syvät virrat veden alla. Mies Tampereelta kertoi, kuinka hän yritti vuosia muuttaa negatiivisia ajatuksiaan. Hän toisti affirmaatioita, luki positiivisuuskirjoja, yritti takottaa ajatuksiaan. Mutta mikään ei muuttunut, koska hänen tunteensa eivät muuttuneet. Hänen sydämensä sähkömagneettinen kenttä kantoi yhä samaa viestiä. Samaani selitti, voit muuttaa tuhansittain ajatuksia, mutta yksi tunne voittaa ne kaikki. Tämä on syy, miksi jotkut ihmiset menestyvät luonnollisesti. Heidän tunnekentässään ei ole sisäistä ristiriitaa. He eivät kamppaile negatiivisia ajatuksia vastaan. Heidän tunnekentässään ei synny näitä ajatuksia alun perinkään. Tämä on todellinen salaisuus. Muutos tapahtuu tunnetasolla, ei ajatustasolla. Kun tunnekenttä muuttuu, ajatukset seuraavat automaattisesti, ei päinvastoin. Kaksijakoisuus, ihmiskunnan ikinen haaste. Kolmas totuus vie meidät syvemmälle symboliikkaan. Sana diadolos, josta tulee dialo tai devil, tarkoittaa kirjaimellisesti jakajaa tai erottelijaa. Dia tarkoittaa leti tai erilleen, ja pallen tarkoittaa heittää, siis se, joka heittää erilleen, se, joka jakaa. Tämä ei ole uskonnollista tuhetta, vaan syvää psykologiaa. Sisäinen vastustajamme on juuri tuo jakautuminen, kaksijakoisuus.
Neinen Kuopiosta kertoi, kuinka hän oli aina kokenut sisäistä ristiriitaa. Osa hänestä halusi menestyä, toinen osa satutoi jokaisen yrityksen. Hän ei ymmärtänyt miksi, kunnes oivalsi, että kyse oli kaksijakoisuudesta. Hänen minensä oli jakautunut ristiriidassa itsensä kanssa. Monainen viisaus opettaa, jakautunut talo ei voi pysyä pystyssä. Carl Jung kutsui tätä prosessia individuaatioksi, matkaksi kohti kokonaisuutta, eheyttä, jossa kaikki persoonamme puolet integroituvat yhdeksi. Se ei tarkoita varjon tuhoamista, vaan sen hyväksymistä ja integroimista. Vain tunnistamalla varjomme voimme tulla kokonaisiksi. Tämä on todellinen henkinen matka, tulla yhdeksi, jakamattomaksi, kokonaiseksi. Shamaanit kutsuvat tätä sielun palauttamiseksi, kaikkien sielun osien keräämiseksi takaisin yhteen. Menäiset shamait ja tuulikenttä. 4. totuus paljastaa, kuinka monaiset shamait ymmärsivät jo tuhansia vuosia sitten sen, mitä tiede vasta nyt alkaa todistaa. Tunteet muuttavat yleisestä todellisuutta. He eivät yrittäneet kontrolloida ajatuksiaan, he tiesivät, että se on kuin yrittäisi tyhjentää valtamerta lusikalla. Sen sijaan he keskittyivät tunnekentän muuttamiseen, he keittivät rumpuja, tanssia, laulua, rituaaleja. Näillä työkaluilla he saivat aikaan voimakkaita tunnetilan muutoksia, jotka automaattisesti muuttivat myös ajattelua. Vanha metsästäjä Latista kertoi, kuinka hän valmistautui suureen metsästykseen. Hän ei toistellut itselleen, olen hyvä metsästäjä, olen hyvä metsästäjä. Sen sijaan hän istui nuotion äärellä, kuunteli rummun sykettä, liikkeen musiikin tahdissa, kunnes hänen koko olentansa oli täynnä metsästäjän voimaa. Hän ei ajatellut sitä, hän tunsi sen luossaan ja ytimissään. Samaani selitti, tunne ei ole vain sisäinen kokemus, se on todellinen voima, joka säteilee sinustakin valo-aurinnosta. Tämä voima muuttaa keisistä todellisuuttasi, vetää puoleensa mahdollisuuksia, avaa ovia, luo tilaisuuksia. Mutta toisin kuin moderni, laki-vetovoima, ajattelu esittää, kyse ei ole vain positiivisuudesta, vaan syvemmästä kokonaisuudesta, jossa varjo on integroitu, ei kielletty. 118 tunnin protokolla sisäisen vastustajan integroimiseen. Nyt annan sinulle protokollan, joka muuttaa suhteesi sisäiseen vastustajaan ja vapauttaa sinut etenemään kohti menestystä. Etimiäiset 36 tuntia, sisäisen vastustajan tunnistaminen. Seuraavien 36 tunnin aikana tarkkeile ajatuksiasi, jotka nousevat juuri kun olet tekemässä jotain merkityksellistä. Kirjoita ulos jokainen epäilys, pelko ja negatiivinen ajatus, joka yrittää estää sinua etenemästä. Älä yritä muuttaa näitä ajatuksia, älä teistele niitä vastaan, vain tunnista ja kiitä niitä. Mies-Oulusta kertoi, että ensimmäisten päivien aikana hän lousi toistuvia kaavoja. En ansaitse menestystä, menestys on vaarallista, en osaa hallita kasvua. Hän ymmärsi, että nämä ajatukset eivät olleet satunnaisia, ne olivat hänen varjonsa ääni, yrittäen suojella häntä. Tärkeintä on tunnistaa, että nämä ajatukset eivät ole vihollisia, ne ovat osa sinua yrittämässä pitää sinut turvassa muutokselta. Toiset 36 tuntia, sydämen sähkömagneettisen kentän aktivointi. Seuraavien 36 tunnin aikana opi aktivoimaan sydämesi sähkömagneettinen kenttä. Joka aamu ja ilta istu rauhassa 5 minuuttia kädet sydämen päällä. Hengitä syvään, hitaasti ja tunne kiitollisuutta jostain yksinkertaisesta elämässäsi. Älä yritä pakottaa tunnetta, anna sen nousta luonnollisesti. Neinen Rovaniemeltä kertoi, että toisten päivien aikana hän tunsi, kuinka hänen rintakehänsä lämpeni, kuinka energiakenttä vahvistui. Hän alkoi huomata, että kiitollisuuden tunteen aktivoiminen oli kuin valonkatkaisijan kääntäminen, koko hänen energiansa muuttui hetkessä. Samaani selitti, sydän on portti, ei mieli. Kun sydän aveituu, universumin viisaus virtaa lävitsesi. 36 tuntia, varjon integrointi. Kolmansien 36 tunnin aikana ala keskustella sisäisen vastustajan kanssa. Älä yritä voittaa sitä, älä teistele sitä vastaan, älä yritä tuota sitä, kutsu se keskusteluun. Kysy, mitä yrität suojella? Mistä todella telkäät? Mitä tarvitset tunteaksesi olosi turvalliseksi?
Vanha kauppias Vaasasta kertoi, että kolmansien päivien aikana hän ymmärsi jotain hämmästyttävää. Hänen sisäinen vastustajansa ei halunnut satutoida häntä, se yritti suojella häntä kivulta, jonka hän oli kokenut lapsena, kun häntä pilkattiin erilaisuudestaan. Kun hän lopulta ymmärsi tämän, hänen suhteensa sisäiseen vastustajaan muuttui, se ollut vihollinen vaan haavoittunut osa häntä itseään, joka tarvitsi hyväksyntää. Samani opetti, varjo ei ole vihollinen vaan opettaja. Kun kuuntelet sitä, se paljastaa syvimmät haavasi, ja vain näkemällä nämä haavat voit parantaa ne. Viimeiset 10 tuntia, kokonaiseksi tuleminen. Viimeisten 10 tunnin aikana visualisoi itsesi kokonaisena, ehyenä, jakamattomana. Näe kuinka kaikki puolesi valo ja varjo, tietoinen ja alitajuinen, maskuliininen ja feminiininen sulentuvat yhdeksi harmoniseksi kokonaisuudeksi. Tunne tämä kokonaisuus jokaisessa solussasi, älä vain ajattele sitä, vaan tunne se. Nuori nainen Jyväskylästä kertoi, että näiden viimeisten tuntien aikana hän tunsi sisällään muutoksen. Ensimmäistä kertaa hän ei taistellut itseään vastaan. Hän oli vihdoin ystävä itsensä kanssa. Kaikki sisäiset ristiriidat alkoivat sulaa pois. Tässä kokonaisuudessa, tässä ykseydessä, on todellinen voima, joka voi siirtää vuoria, avata ovia, luoda uutta todellisuutta. Samani sanoi, kun tulet yhdeksi itsesi kanssa, tulet myös yhdeksi universumin kanssa. Siitä on todellinen magia. 7. sisäisen vastustajan kohtaamisesta. Etsimiäinen tarina, taiteilija, joka oli senttimetrin päässä läpimurrosta. Hän oli luonut vuosia upeaa toidetta, mutta koskaan julkaisematta sitä, aina leitäen sitä lykätä näyttelyään. Juuri kun viimein näyttelyn avajaiset olivat käsillä, sisäinen vastustaja hyökkäsi. Tiesi on keskinkertaista, ihmiset nauravat sinulle, et ole valmis. Tällä kertaa hän tunnisti nämä ajatukset sisäiseksi vastustajakseen, ei totuudeksi. Hän kiitti näitä ajatuksia suojelusta, mutta jatkoi silti eteenpäin, ja näyttely muutti hänen elämänsä täysin. Toinen tarina, liikemies, joka seisoi valtavan mahdollisuuden edessä. Hän oli rakentanut pientä yritystään vuosia, ja nyt suuri sopimus oli tarjolla. Se nostaisi yrityksen täysin uudelle tasolle. Mutta juuri ennen allekirjoitusta sisäinen vastustaja tuli. Et osaa johtaa isoa yritystä, et tiedä tarpeeksi, menestys tuo mukanaan ongelmia. Aiemmin hän olisi perunut sopimuksen, mutta nyt hän tunnisti kuvion, hän oli senttimetrin päässä timanteesta. Hän hengitti syvään, aktivoi sydämensä energiakentän ja allekirjoitti. 3 vuotta myöhemmin hänen yrityksensä oli kasvanut 10-kertaiseksi. 3. tarina, äiti, joka unelmoi kirjoittamisesta. Hän oli aina halunnut kirjoittaa kirjan, mutta aina löytyi sieltä lykätä. Lapset, työ, eikä energia. Kun hän viimein varosi aikaa kirjoittamiselle, sisäinen vastustaja hyökkäsi voimakkaammin kuin koskaan. Kuka sinä luulet olevasi? Sinulla ei ole mitään sanottavaa. Tällä kertaa, sen sijaan että hän olisi uskonut näitä ajatuksia, hän näki ne viimeisenä epätoivoisena yrityksenä pitää hänet tutussa ja turvallisessa. Hän tunnisti, hyväksyi ja jatkoi kirjoittamista. 6 kuukautta myöhemmin hänen ensimmäinen kirjansa oli valmis ja löysi kustantajan. 4. tarina, urheilija, joka oli minaalissa. Hän oli harjoitellut vuosia tätä hetkeä varten, ja nyt hän seisoi yhden ottelun päässä mestaruudesta. Juuri ennen ottelua hänen mielensä teittuteloista, vastustaja on taremti, et ole ansainnut tätä, kaikki näkevät epäonnistumisesi. Aiemmin nämä ajatukset olisivat lamaannuttaneet hänet, mutta nyt hän hymyili niille, kiitti niitä ja sanoi, minä kuulen teidät, mutta en usko teitä. Tuossa ottelussa hän olitti itsensä ja voitti mestaruuden, ei siksi, että pelko olisi kadonnut, vaan koska hän ei enää samaistunut siihen. 5. tarina, opiskelija, joka valmistui huippuarvosanoin. Hänen väitöskirjansa oli lähes valmis, vuosien työn tulos, mutta viimeisenä viikkoina sisäinen vastustaja hyökkäsi rajummin kuin koskaan. Teesi on merkityksetön, professorit nauravat sinulle, löydät varmasti vielä virheitä, lykkää taleutusta. Hän tunnisti kuvion, hän oli senttimetrin päässä timanteesta ja tämän oivalluksen kautta sai voiman jatkaa.
Hän palautettiin ajallaan, sai korkeamman arvosanan ja tarjouksen jatkaa tutkijana. Timanttikaivos oli avattu. 6. tarina. Rakastavainen, joka telkäsi sitoutumista. Hän oli löytänyt täydellisen kumppanin, sellaisen, josta oli aina unelmoinut, ja suhde oli kehittynyt kauniisti. Mutta kun kumppani tuhoi tulevaisuudesta, yhteen muuttamisesta, sisäinen vastustaja huusi: menetät vapautesi, sinut hylätään, et ansaitse rakkautta. Aiemmat suhteensa hän oli tuonut tässä vaiheessa, mutta tällä kertaa hän tunnisti varjonsa äänen. Hän kertoi avoimesti teloistaan kumppanilleen, tunnusti haavoittuvuutensa, ja tästä rehellisyydestä syntyi syvempi yhteys kuin koskaan aiemmin. 7. tarina. Samaani, joka opetti oppilaalleen viimeistä oppituntia. Oppilas oli opiskellut vuosia, oppinut kaikki rituaalit, kaikki laulut, kaikki parannusmenetelmät. Kun oli aika siirtyä oppilaasta opettajaksi, sisäinen vastustaja tuli: et ole valmis, et tiedä tarpeeksi, epäonnistut. Samaani näki oppilaan epäröinnin ja kysyi: mikä on viimeinen este teillä? Oppilas kertoi peloistaan, ja Samaani hymyili: nyt viimeinen oppitunti, varjo ei koskaan katoa, mutta kun tunnistat sen voima muuttuu. Pelon kohtaaminen ei ole vain askel matkalla, se on matka. Sydän ja mieli harmoniassa. Nyt kun olemme tutkineet sisäistä vastustajaa, voimme ymmärtää syvemmin sydämen ja mielen välisen suhteen. Sydämen sähkömagneettinen kenttä on 50 kertaa voimakkaampi kuin aivojen. Tämä ei ole mystiikkaa, vaan mitattavaa tiedettä. Mutta miten keitämme tätä tietoa käytännössä? Miten muutamme tunnekentän, joka hallitsee ajatuksiamme? Neinen Estoosta työskenteli vuosia mielen tasolla. Hän yritti hallita ajatuksiaan, toistella affirmaatioita, takottaa itseään positiivisuuteen. Mutta mikään ei muuttunut, kunnes hän lousi monaisen harjoituksen, yksinkertaisen sydänmeditaation, jossa hän aktivoi sydänkeskuksen kiitollisuuden tunteella. Se oli kun olisin yrittänyt sytyttää tuulta kastellen tulitikkuja ja yhtäkkiä leisin kuuvia tikkuja, hän kertoi. Kun sydämen energiakenttä aktivoidaan, se neutraloi mielen negatiiviset ajatukset automaattisesti, ei tarvitse taistella niitä vastaan. Tämä on kuin virta, joka piihkii pois heikan, ei tarvitse poistaa jokaista heikanjyvää yksitellen. Vanha Samaani opetti, mieli argumentoi, sydän tietää. Kun sydän tuhin, mieli kuuntelee. Kaikki monaiset perinteet tiesivät tämän, siksi niissä kaikissa on harjoituksia sydämen avaamiseen, laulua, tanssia, rummutusta, rituaalia. Dialon integroiminen kaksiarista yksiteen. Carl Jung, jonka varjon ja individuaation parissa on mullistanut psykologian, ymmärsi, että ihmisen suurin haaste on tulla kokonaiseksi. Diadallon, se joka jakaa, toimii meissä kaikissa, se on sisäinen vastustajamme, joka pitää meidät jakautuneena. Mutta jakautuneisuus ei ole luonnollinen tilamme, alkuperäinen tilamme on yksis, kokonaisuus. Miksi sisäinen vastustaja hyökkää juuri kun olemme saavuttamassa menestystä? Koska menestys vaatii kokonaisuutta, ja kokonaisuus tarkoittaa varjon kohtaamista. Moinainen Samaani selitti tämäneen. Voidaksesi nousta korkeammalle, sinun täytyy ensin kohdata kaikki se, mitä olet tientänyt alaspäin. Individuaatio ei ole varjon tuhoamista, vaan sen integroimista, sen tuomista valoon, sen hyväksymistä osana itseä. Kun varjo integroidaan, sen energia ei enää satotoivoon vahvistaa, se mikä oli este muuttuu voimaksi. Menestyvät ihmiset eivät ole niitä, joilla ei ole varjoa, vaan niitä, jotka ovat tehneet rauhan varjonsa kanssa. Samaani sanoi, kun tanssit varjosi kanssa sen sijaan, että takenet sitä, löydät voiman, jota et uskonut omistavasi. Senttimetrin tässä timanteesta. Moinainen tarina kertoo miehestä, joka meni maatilansa ja keitti kaikki rahansa etsien timantteja. Vuosikausia hän etsi turhaan, kunnes kouhene ja epätoivoisena luovutti ja talusi takaisin. Maatilan uusi omistaja lousi timantteja heti piamaalta, ne olivat olleet siellä koko ajan, aivan alkuperäisen omistajan nenän alla. Tämä tarina kuvastaa sitä, kuinka monet meistä ovat kirjaimellisesti senttimetrin päässä timanteista, läpimurrosta, menestyksestä, teittymyksestä. Mutta juuri tässä kriittisessä pisteessä sisäinen vastustaja hyökkää voimakkaammin ja useimmat kääntyvät pois.
Nykyaikana tämä ilmiö näkee kaikkialla. Yrittäjät, jotka lopettavat juuri ennen läpimurtoa, taiteilijat, jotka hylkäävät työnsä juuri ennen valmistumista, opiskelijat, jotka keskeyttävät opintonsa juuri ennen valmistumista. Tämä ei ole sattumaa, se on psyyken luonnollinen toimintatapa. Varjon viimeinen yritys pitää meidät turvassa muutokselta. Vanha samaani opetti. Kun timen kohta on juuri takanosi, se tarkoittaa, että valo on edessäsi. Tämä on salaisuus, jota menestyneemmät ihmiset eivät usein kerro. He eivät ole rohkeampia tai älykkäämpiä kuin muut. He vain tunnistavat sisäisen vastustajan hyökkäyksen merkkinä siitä, että he ovat oikealla tiellä. He ymmärtävät, että suurimmat epäilykset nousevat juuri ennen suurinta läpimurtoa. Energiaportti ja kutsu kokonaisuuteen. Nyt on avoin erityinen energiaportti, joka mahdollistaa sisäisen vastustajan tunnistamisen ja integroimisen helpommin kuin koskaan. Seuraavat 118 tuntia ovat kriittisiä, se mitä valitset nyt määrittää koko matkasi suunnan. Valitsetko kääntyä pois, kun sisäinen vastustaja nousee, vai tunnistatko sen merkkinä siitä, että olet senttimetrin päässä timanteesta? Valitsetko jatkaa jakautuneisuuden tilassa vai astutko kohti kokonaisuutta, integraatiota, yksyyttä? Kirjoita kommentteihin, tunnistan sisäisen vastustajani. Tilaa kanava saadaksesi päivittäiset muistutukset varjon viisuudesta. Ja tämä niille, jotka ovat askeleen päässä läpimurrosta, mutta epäröivät ottaa viimeistä askelta. Lopetus. Istun tässä pohjoisen tähtitaivaan alla, revontuulten tanssiessa hiljaisella taivaalla. Muistan vanhan samaanin sanat. Kun olet valmis kohtaamaan varjosi, olet valmis löytämään aarteesi. Tiedän nyt, että sisäinen vastustaja ei ole viholliseni vaan oppaani. Sen ilmestyminen ei ole merkki siitä, että olen väärällä tiellä, vaan siitä, että olen juuri leitämäisillään timantit. Tämä on viisaus, joka on kulkenut sukutolvelta toiselle, samaanilta oppilaalle, mestarilta kisällille. Se on yksinkertainen totuus, mutta niin helppo unohtaa. Suurin vastustajasi on sisälläsi, mutta myös suurin voimasi. Kun lopetat taistelun itseäsi vastaan, kaikki ulkoiset taistelut muuttuvat helpommiksi. Kun tulet kokonaiseksi sisäisesti, ulkoinen maailma alkaa heijastaa tätä kokonaisuutta. Tämä on todellinen alkemia, todellinen transformaatio, todellinen magia. Ei ulkoisten olosuhteiden muuttamista, vaan sisäisen todellisuuden muuttamista, joka sitten muuttaa kaiken muun. Rakastamme sinua täydellisesti sellaisena kuin todella olet.